Lyhyt oikee nopee. Jatkuu oikee K. 3. Nyppy täys 70. Nyppy täys 200. Nyppy ja lyhyt oikee nopee. Ahdas portti. Ja nyppy vähän vasemmalle. 10. Vasen K pidä ja lyhyt oikee K. 200. Lyhyt oikee K plus portti. 200 ylös. Nyppy täys 70. Tuplanyppy 3. Oikee vasen sikaani. Varo kivetys. 10. Vasen oikee sekaani. 150. Lyhyt vasen täys yli 3. Vasen K plus 3. Oikee eri plus